Tervetuloa seuraamaan Frisbee-golfin SM-kisoja vuodelta 2022. Ja nähän pelataan Turun Lausteella. Studiosta löytyy Mikko Hakulinen ja Santtu Lehto. Terve. Morjesta vaan. Kiva olla täällä vähän kertomassa juttuja kisoista. Näin, tämän Santulta viedään tässä nyt Frisbee-golf-live-selostus neitsyys samalla. Se on helppoa aloittaa SM-kisoista, on näin sen verran pieni tapa. Ei kun isoit nämä taitaa. Tosiaan. Turku Lauste on rata, legendaarinen Lauste, eli kyytä lähdetään kesyttämään. Joo, niin kuin tuossa äsken mainitsin, niin että tuuli vaikuttaa Lausteen tosi paljon ja tosiaan väylät ei ole ehkä niin kuin ihan kaikkein pisimpiä, että se on niin kuin riippuen siitä avausheitosta yleensä, varsinkin par nelosella, yhdellä par viitosella, että mihin sä pääset niin kuin jatkopaikalle, että teekö sä sitten itsellesi helppoa tai vaikeaa, että tosi helposti sit saattaa tulla vähän isompaakin lukuun, jos se epäonnistuu esimerkiksi se avausheitto. Ja niin kuin aina, niin putti greenillä varmaan ratkaistaan nääkin skapat. Ja nyt lähdetään katsoa, miten Niklas Anttila taklaa väylän numero 1. No sieltähän se flexaa läpi kuitenkin. Joo, hyvin lähti, että se on just toi tuommoisen Anheuser-heiton, niin siinä se vasemmanpuoleinen puska, niin sekin kasvaa koko ajan vaan korkeammaksi, että se tarvii heittää sen yli selvästi, että hyvä avaus, ei siinä mitään. Niillä on Hongiston vuoro, niillä on reitingi tosiaan 994 ja se on otettu sitten kahdesta kisasta. Tulee liian iso, kun tulee läpi sieltä. Joo. Vähän lähti liian kovasti kääntämään sinne vasemmalle, mutta hienosti puski sieltä läpi puskista. Tuossa on pohdittu pitkään, että mitä sitten, kun Severi tässä nyt alkaa ikää ottaa, niin onko se vielä 40 Masterseissakin ihme lapsi. Mun mielestä kuulus pitää se lempinimi vielä sinne asti. Todellakin. Nyt sieltä tuleeko läpi vielä? Ja tästä kuvakulmasta ei nähty, että taisteliko sieltä vielä. Sitten vielä Daniel Davidson neljäntenä tässä ryhmässä. No tänään ollaan valittu miedompi hattu valintaan. Voi olla, että se muuttuu tässä kisa-aikana vielä. Ehkä hänellä on joka päivälle eri. Se voi olla, että on nähty. On ollut banaanihattua ja ruotsihattua ja kaiken näköistä tänäkin kautena. Nyt tullaan nyt sieltä pitkälle. Joo. Kyllä sitten varmaan vähän mietitään, että kenen heittojärjestys siellä sitten on. Tämä taitaa Hongisto pelata. Tämä voi olla myös vähän opettelua siihen, että kun kamerat on, niin täytyisi ottaa vähän rauhallisemmin. Kamera tehtiin mukaan. Mutta kyllä. Tämä. Mutta hyvännäköinen lähestyminen siihen. Tällä hetkellä tähän väylään on otettu ainoastaan kaksi pöydiä, Otto Lehtonen ja Pekka Hyvönen. Lehtosella 5 metrin putti ja Hyvösellä 8 metriä. Kyllä siinä aika leiskasoja on painettu. No on se kyllä, että jos pääsee selvästi rinkiin avauksella, niin siinä on kyllä ollut todella pitkä heitto. Davidsonilla on hyvät mahdollisuudet pöydiä hakea. Pitkä putti kuitenkin. Ja vähän kun pääsee vielä ylämäkeen puttaamaan, niin tuosta voi periaatteessa antaa ihan jopa hyvänkin yrityksen ja ilman sen suurempaa riskiä. Mutta ei lähde edes yrittämään aika mieleen. No toisaalta se on turvallista, että ei oteta mitään alarautaa osumaan ja rolleja sitten taas kuitenkin tonne. Niin. No, sillä ei häviä mitään, kun tiedetään, että pitkä turnaus on edessä, niin Yksi väylä ei merkitse mitään siitä Hongistolle. Hyvä putti, pieni testeri kuitenkin siinä, se on aina tollanen jännittä. Anttilalta tutut keskittymiset siihen ja myöskin paaria korttiin. Näin se näyttää, että eiköhän tästä koko ryhmä paarinsa nosta pois. Joo, toi on kyllä hienoa Niklakselta, että ei ollut. Tai on ollut mikään hirveän pitkä paariputti, mutta silti kova ja kunnon keskittyminen ja omat rutiinit. Ja
aika lyhyt siirtymä tähän kakkospäälle. Tämä on sitten taas 118 metrinen ja nyt mennäänkin alamäkeen, eli 8,5 metriä olisi pudotusta tiiltä korjaa. Kyllä, ja se on just se, mistä vähän puhuinkin, että laustalla tuo tuuli vaikuttaa niin paljon, että ihan riippuen, mikä tuuli tässä on, niin se voi heittää putterilta ja sitten pitää heittää esimerkiksi distance driverilla. No, siinä nähdään, että tuolta väylän oikealta puolelta löytyy aika ikävät raffit, jos sinne joutuu. Sitten on taas vaikea lähestyä, mutta tuossa noin puolessa välissä tulee myös sellaisia puskeja, että jos niiden taakse jää, niin se lähestyminen vaikeutuu huomattavasti. Joo. Sinnehän Anttila lähteekin ja sitten jännitetään, mistä tulee kiekko. Ihan näin tästä kuvakulmasta nähty, että minne se laskeutui. Tämäkin väylä tällä hetkellä pelattu 2,5 keskiarvolla, että hieman alle paarin. Paljon on pyydetty. Ainoastaan tällä hetkellä yksi boki on otettu tähän väylään. On kyllä ihan jäätävä kova toi kämmen. Se lähtee tykin suusta sieltä. Näin. Kyllä, siis toi on... En ole ikinä livenä nähnyt, että ykkösen kautta pelataan niin kuin kämmenellä, mutta on kuullut juttu, mutta tuohon sitten vaaditaan kyllä jo todella paljon tehoa. Että en tiedä, olisiko se Nikken avaus, niin olisiko se vähän ehkä ollut liian leveä, että se jäi siihen sitten pikkusen vielä niihin viimeisiin puihin. Että tietysti nähdään sitten, kun kaverit tuonne sitten kiekoilleen pääsevät. Siinä oli ainakin paljon Heiser-kulmaa kiekossa ja sieltä se tulee ja no, ehkä vähän jää siihen puskialle. Severi selvästi ei oikein itse tykännyt siitä heitosta ainakin reaktiosta päätellen, mutta ihan hyville paikoille, että on varmasti ringissä ja veikkaa, että pääsee ihan siitä avoimesti puttaamaan. No, tämänkin välillä avaus on sellainen, että vaan täytynyt käydä niin sanotusti treenaamassa niin moneen kertaan, sä tiedät oikeasti mihin sä sen tonne oikealle puiden päälle heität, että se laskeutuu ja millä kiekolla, että se laskeutuu just oikeaan paikkaan. No sieltä Hongisto laittaa pitkän putin sisään ja ensimmäinen birdie-kortti. Pitäisikö nyt joku käydä Niilolle sanoa, että vähän rauhallisemmin, että heitään messissä tässä mekin sellaista, että sekä kamerat. Siinä oli kamera vielä suosaksi just sinne suuntaan, aika vikkelä ja sieltä putti lähtee. Pääsee sitä sitten kiertämään vai meneekö ihan läpi? Ai, vähän jää. Vähän jää vajaaksi. Severillekin ollut aika haasteellinen kausi, niitä isoja onnistumisia ei ole tullut ja se nyt tiedetään pelaajilla, että jos semmoinen kausi pitkään jatkuu, niin tuntuu, että mikä tässä on, kun tämä kone ei oikein käynyt. Toivottavasti se nyt täällä SM:ssä lähti sitten kunnolla lentoon. Ihmisiä korin takana olemaan paikallaan, se on Nikelle ollut kyllä aika yksi tärkeimmistä, ollaan tänäkin vuonna. Ei varmaan ole kisaakaan eikä kierrostakaan, jos Nikke on kortissa, ettei hän pyytä sieltä, että nyt paikallaan siellä takana se on. Näin, sieltä sitten kolme birdiä ja Saviniemelle tulee sitten valitettavasti vain paari tästä korttiin, mutta isolta osalta nyt sitten birditili auki. Tämä on hankala väylä. Tämä on hankala väylä, eli tosiaan niin periaatteessa haluaisi vähän niin kuin heittää hitaammalla kiekoa tuota kämmentä, jotta se skippi ei tuonne korin ohi tulisi niin kovasti, mutta siinä on sitten just se, että kulmakontrolli on erimmäisen tärkeä,
tosi tärkeää, että pääsisi ton tota aidan, mikä tuossa vasemmalla on, sen ohitte, niin sitten oikeastaan niin väylä alkaa helpottua selvästi. Hongisto painaa markkerilla varmaan. näytti kyllä aika nopealta kiekolta, mutta tota, ei nyt hirveän pahaa skippiä sitten kuitenkaan ottanut. No, se taisi olla ihan hyväkin osuma siinä puihin, että tuli aikaisempaa alas, näytti, että se oli mennyt aika pitkäksi. Joo, oli kyllä kovaa vielä tulossa siinä kohtaa, kun osui puuhun. Että... Siinä nähti Daniel taas heittää jollain ehkä jopa ihan putterilla tai jokohan taktikkiä tosiaan, niin siinä vähän lähti korkeaksi ja feidi tuli pikkusen liian aikaisin, mutta toi olisi käytännössä se peli, että sillä pääsee kyllä tosi nätisti ilman skippejä. Tää on nyt hyvän näköinen, jos siitä laskeutuu, niin se on bullseye. Kyllä, just näin. Kaikki on ainakin jonkinnäköisellä putilla. Daniel taitaa vähän pidempi olla, mutta eiköhän sieltäkin päästä ihan isompia ongelmia. Niin ainakin yrittämään tai sitten lähelle koriin ja helppoa paari ottamaan. Joo, siinä kun näitte sitä väylää kun kameramies siellä käveli, niin toki on sellainen, että kun se ei tarvitse ottaa kuin pieni napsu jostain puusta, niin sitten ollaan todella hankalassa paikassa. Hieman yli kympissä ollaan. Sinne varman näköisesti upotetaan toista birdia putkeen. Joo, kyllä toi on erittäin kaunis katsoa tuota Niklaksen puttaamista. Että. Joo, jos se vaan pysyy kasassa. Nikellä on ollut tässä viime kisoissa, että tulee se yksi kierros, milloin se putti katoaa hetkeksi aikaa. Mutta tässä nyt tietysti kun 4 kierrosta pelataan, niin siinä voi ehkä jopa kadottaakin se hetkeksi aikaa. Sitten taas kun katsotaan Niklaksen kierroksia, no niin jäätävä tuloksi. Siellä voi välillä vähän hukatakin puttia. Ja nyt odotti Hongistakin meitä hetken aikaa. Kyllä, päästiin mukaan. Hieno putti taas. Ja... No, se on kyllä hyvä startti, eikä siinä nyt Hongiston pelissä... Ehkä se ykkösväylän avaus vähän näytti, että pientä tutinaa siinä oli, mutta nyt on ollut varman näköistä yksi kakkosringin puttikin laitettu sisään. Niin. Joo, ei kyllä varmaan on karissu ainakin peliotteesta päätellen niin isommat jännitykset jo pois. Ei se hotelliksi muutu, mutta vie sujuvasti oikeaan lähtöruutuun. Lataa matkahuollon reitit ja liput appi. Tästä päästään sitten dronen mukaan lentämään tosiaan tätä 112 metristä par kolmosta ja tässäkin 6 metriä on nousua. Metsästä tullaan tänne avoimelle. Joo, ja tosiaan niin tätä väylää ei nyt sitten ole aikaisemmin pelattu, että se kiinteä väylä tässä uudessa on tuossa huomattavasti lähempänä ja joo, ja drone lensi nyt vähän niinku tuota oikeeta käppiä, eli rystyheiton väylää. Siinä rystyheitossa saattaa, varsinkin kun siinä on se tuota nousuun, niin vähän tulla ne niinku alimmat oksat sieltä peliin. Et katsotaan vähän, miten jätkät lähtee. Sitten tosiaan, niin kyllä sinne saa sitten, jos heittää sitä vasenta käppiä sitten ylikääntävää rystyheittoa oikeakätisenä tai sitten kämmenheittoa, niin kyllä sinne saa myös kämmenellä varsinkin, niin varmaan aika hyvin tempasta. Siitä. Hysse flipillä Anttila lähtee ja no, tulee tarpeeksi pitkälle. Joo, nyt en ihan osaa tuosta katsoa, että kuinka lähelle se tuli, mutta tosiaan niin kyllä varmaan Nikelläkin kuitenkin miettii sitä, että ei saa niinku liian korkealle heittää, että sieltä tulee sitten ne oksat peliin, mutta tästä kun katsoo, niin ainakin kakkosrinkiin tuli avaus, että hieno avaus. No niin, ja siitä isosta kämmenestä puhe oli, niin... Onko niin? Ei varmaan vieläkään tullut alas. vielä ilmassa. Niin joo, nyt on kyllä mielenkiintoista katsoa, että mihin se oikein mahtuu mennä. Joo. Vähän tuo väylän profiili näyttää siltä, että se tarvitsisi kyllä vähän suoristaa se kämmen ennen kuin se sitten lähtee feidaamaan. Mutta tosiaan katsotaan sitten, kun nähdään, että mihin se nielu sitten kiekko päätyy. Sen verran näyttääkö vähän lipsahtavan siinä. Joo. Siinä, mutta tosiaan ainakin väylästä tai sieltä aukosta tänne avoimelle ja niin sanotusti ei mitään sen pahempaa, vaikka vähän ehkä siinä sitten liukastukin. Tuo
sillä aika saman näköinen. On, mutta sieltä se tulee läpi kaikesta. Saattaa olla juuri siinä kakkoringin reunoilla. Sitten kun tässä on lopussa vielä vähän näitä puita, niin se, että miten sitten, ootko puun alla tai näin. No, siitäkin nähtiin, että Saviniemi lähtee vaan pelaamaan sinne korin lähelle. Otetaan kolmosta sitten korttiin. Täällä sitten Davidson kakkosringin reunalla. Sellainen puolittainen yritys sinne. Kun Nikellä siinä yksi oksa ikävästi edessä, taitaa olla vähän joutuu venyttämään. Joo, ja jos emme nyt sitten olla missattu Niilon heittoa, niin kyllä se sitten on kyllä tullut todella hyvin, että jos on lähempänä kuin Niklas. Että... Näkyisikö se tuolla, no nyt Severi menee juuri eteen, mutta tuolla vasemmassa laidassa näkyy kiekko. No, hurja kämmen ollut taas. Kyllä. Ei onnistu. No niin, täällä. On kyllä. On hurja kämmen kyllä Niilolla. Jäi vähän jää sekin matalaksi. Niin kun nyt kuullaan ja nähdään, niin kyllä se tuuli siellä alkaa yltymään. Näin sieltä sitten. No, Severilläkin piikkujännäri oli vielä, että tuleeko pihalle. Joo, ja tietysti vaikea sanoa tuota kavereiden puolesta, mutta veikkaan kyllä, että tämä uusi nelosväylä, niin tässä ei kyllä välttämättä pari, niin en usko, että niinku pettyneitä on, että totta kai tästä pirkkuun lähdetään hakemaan, mutta veikkaan, että pari on kanssa kyllä, että on sen verran kyllä tarkka se avaus on tässä näin, että Haribo Click Mix. Monta hyvää pikkukarttia, lakua, hedelmää ja rakeita. Mä tykkään niistä toukista. Näistä pehmeistä ja syvistä. Mä tykkään niistä kaikista. Niin mäkin. Haribo Click Mix. Mitäs vitosväylästä? Siellä ei ilmeisesti ihan hirveästi muutoksia ole tapahtunut, eikä sanotaanko se on väylä, mikä ei tarvitse muuttua, aika hankalaa on sekin. No ei tässä tosiaan omista muistinpanoista, niin taas vitosväylä, niin yleensä on semmoinen vähän takaata tulla tai myötätuuli tai just sieltä oikealta, ja siellä varmaan kohta kuvissa nähdään, niin on semmoinen iso puska tai semmoinen pallopuska, niin sen ympäri tarvitsisi päästä sitten ja tosiaan ottaa mahdollisimman paljon feidiä sitten vasemmalle. Tässäkin on se hauska, että tässä ei saisi vähän niin kuin liian pitkäksi heittää, että se vaikeuttaa sitten sitä kakkosheittoa. Ja... No täällä nyt nähdään se pallopuska näkyy tuolla, kyllä. Tai puu tuolla suoraan edessä. Nyt katsotaan. Eli sen ympäri ja tosiaan niin kuin nähdään, niin tarvitsisi olla riittävän korkea nyt, että mitäs sieltä Niklas tulee. Ainakin sisälle jäi. Näytti jotenkin, että se oli ehkä hieman liian matala. Niin. Nyt tää on mielenkiintoista nähdä, että mitäs tää kämmen... Niin, mistä hän niinku kiertää tuota auti yli? Pääseekö pallopuska, meneekö edestä? Joo, se on kyllä. Se on hyvä. Hyvä avaus. Tuostakin on vielä, siis on matkaa vielä korille. Joo, se tulee sinne noin 100 metrin hyömyillä. Nyt lähti vähän liian aikaisin. Nyt tarvitaan sitten... Toivotaan, että osuisi johonkin, ettei lähtisi sinne vasemmalle sitten auttiin. Katsotaan, mitä lippumies sanoo. Sieltä mennään portista läpi. Ja se pahasti näytti kyllä, että sinne auttiin. Se oli menossa. Saviniemen reaktiokin oli se. Kyllä, että lähti vähän liian tosiaan aikaisin ja liian paljon vasemmalle. Että nyt lähti korkealle ja kovaa. Veikkaisin, että voi olla kyllä aika hyvä avaus tämä. Ei, kyllä sekin sitten vaan sinne jonnekin ilmeisesti jäi. No, taisi lähteä kuitenkin palauttamaan liian aikaisin sieltä. Näytti ainakin sellaiselta suht rauhalliselta heitolta, että varmaan tietää siinä vaiheessa, että nyt ei lähdetä enää riskeeraamaan, vaan pelataan tosiaan vaan sitä bokia. Täällä sitten Niklas. On siinäkin nyt sitten
miettimistä, että... Joo, tässä nyt on sitten mahdollisuus tosiaan heittää siihen kanssa siihen suuaukolle. Tai sitten lähteä tuonne heittämään vasemman puolen sen puskien päälle niin kuin iso oikealle kartavaa heittoa ja sitten crashata se sinne korille, että sitä Niklas taitaa lähteä tekemäänkin. Sinne taitaa puiden keskelle tipahtaa. Toi on toi loppuosakin tuolla semmoista, että... Onkistolta oli kyllä todella hyvä avaus. Vähän aastaa sitä oikeaa laitaa. Siellä ottaa osuman puihin. Katsotaan nyt, mihin se päätyy. Daniel lähti heittää sitten sieltä oikean puolemmaisen metän päätä niin kuin haiserilla ylittää, että nyt ei taas yhtään sitten nähty, että mihin se kiekko päätyy, mutta sitten jos on tarpeeksi kättä, niin sekin kyllä varmasti onnistuu, tai sitä heittopituutta, niin pystyy heittämään myös sieltä kautta yli. Tässä nähtiin sieltä. Saviniemi pelaa järkevästi, vaan sitä bokia sieltä ei lähde ottamaan mitään sankariheittoa tässä vaiheessa. Itsekin joskus laustalla, tai silloin kun laustalla pelaa, niin miettii, että periaatteessa melkein miltä tahansa väylää, että pystyy sen pirkon ottamaan. Ja sitten jos välillä se tulee vaikka bogi tai tuplabogi, niin se ei niin hirveästi kuitenkaan haittaa. Että pitää vaan sitten kasaa se oma peli. Oi, kun nyt tullaan kovaa sieltä. Nyt jää pientä palariputtia. Täältä löytyy sitten Anttilan kiekko. Taitaa taktiikki olla kädessä, että vielä sieltä joudutaan lähäriä. Joo, että kyllä sinne kuitenkin vielä matkaa jäi korille, että ja vähän väylä oikeaan reunaan. Juuri tällainen. Joo, hienosti sieltä tullaan. Ja... Tuo heitto, mikä amatööreillä menee yleensä, että valitaan liian alivakaa kiekko tuohon ja sitten se kippaa liikaa yli. Tuossa on ihan hyvä juuri tuommoinen taktikin tyyppinen, aika hyvä valinta. Täältä löytyy sitten Davidson ja pöydi hakua. Täällä on sitten Hongisto pari puttia. Ei se paljon sieltä oikealta ohitu. No ei, kyllä oli kyllä varmasti vaikeakin. Tuossa piti vähän puita kiertää ja pitkä matka vielä. Että. Joo, tätäkin väylää hieman yli pari 4.25 ja vasta kaksi birdiä. Matias Kalaoja ja Joonatan Häme ovat tähän ottaneet. Se kertoo kyllä tämän väylän vaikeudesta. Tämä on ihan hyvä, että tämäkin väylä on täällä säilytetty, koska kyllä tämäkin on vuosia pitänyt vaikeutensa siinä, että kun tässä laji on kehittynyt, niin osat väylät tulee helpoiksi, mutta tämä ei ole esimerkiksi muuttunut kyllä yhtään helpommaksi tämä väylä. Näin täällä sitten saadaan väylää pelattua. Loppu ja kohta meille alkaa tänne myös tilastoja tippumaan. Stark. Reilusti rakentajan asialla. Ja sitten päästään seuraavaa väylää ihmettelemään täältä. Väylä numero 6, 99 metrinen par kolmonen ja tätä on pelattu tällä hetkellä kolmosen keskiarvo. Joo, ja tää on kans just niitä väyliä, että tosiaan voit heittää oikeakätisen rystyyn, voit heittää kämmentä. Tässä on se tuuli on niinku isoin. Jos on vastatuuli, niin se tekee niinku huomattavasti vaikeammaksi. Et pituus on tässä ei oo niinku se paha, että et tota... No tosiaan edelliseltä väylältä Hongisto Saviniemi ottivat bogit ja Anttila Davidson sitten paarit kortti, eli oli se Danieli heitto sisällä. Kyllä. Avausheitto sisällä sitten. Mutta nyt päästään katsomaan sitten, mitä tapahtuu väylällä numero 6. Pikkasen ottaa skippiä, mutta hyvin jääkympirinki. Oli hieno avaus.
noista lopurolleista tietenkään ei aina, että vähän kanssa riippuu miten tuohon betoniin vaikka osuu tai näin, niin, mutta todella hyvä heitto Niklakselta siinä. Joo, se ei ole mikään helppo saada ihan noin laskeutua ennen korjaa alas sinne kämmenellä varsinkaan. Se täytyy pitää tosi matalana sieltä ja juurikin lukea ne nämä, mitä nyt ei sitten taas tullutkaan ollenkaan. Just näin, ja nyt ei tosta ihan tiedetä, että tuliko, tai lähelle tuli, mutta se, että onko kuinka monta metriä. Et siinä jos on vaikka se 90 metriäkin, niin siinä on tosiaan aika jännittävä putti vielä tulossa. Taas repästää kyllä niin kova. Katsos tätä. Oi, oi, kun tulee läheltä korja. Nyt täytyisi vaan pysähtyä. Jää. Mutta nyt oli kyllä ehkä jo liikaa pomeria takana. No joo, että se tuli jopa niinku, tuli siis selvästi pitkäksi. Mutta tuostakin huomaa, että kyllä se niinku autti on edelleen niinku kaukaa, varsinkin tuolla kämmenheitolla. Et ehkä se just enemmän tällä, Severi taitaa nyt sitten valita sen rystyheiton sieltä. Että jos tämä nyt kääntää liikaa ylitten, niin... Tai silleen, että se ei palauta. Niin. Palauta, niin kyllä. Tässäkin Severi valitsi kyllä todella ylivakaan kiekon ja ollaankin sitten kaukana siellä vasemmalla. Siinä just nähtiin nyt toi Severin kakkosheitto ja hyvin tuli siihen, että just toi, että se silti osui siihen betoniin ja liukui tuohon alas, mutta jos vähän huonompi tsäkä olisi käynyt, niin olisi voinut hyvin nousta pystyyn ja rullata tuonne pitkällekin alas vielä. Että. Oi, onneksi pysähtyy siihen eikä lähde rollaamaan. Dania taitaa sen verran lähellä olla, ettei nyt ehkä ihan niin kuitenkaan kuumottava putti ole. Nyt stopit siihen, hyvä. Joo. Just näin. Ja tätä ollaan myös Anttilalta nähty tällä kaudella moneen kertaan. Käydään. Ollaan tosi tarkkoa, että onko ne ketjut siellä oikein. Totta kai sillä minimoidaan ne kaikki pienetkin riskit sieltä, että kiekko tulee korista pihalle. Joo, ja kyllä se mun mielestä kertoo sellaista niin kuin ammattilaisuudesta tai ammattimaisuudesta, että niiden ketjujen kuuluu olla suorassa, niin laitetaan ne suoraan. Kyllä. On se sitten mukava käydä nostelemassa sieltä pöydiä vaan korttia ja jatkaa tekemistä. Just näin. Niklakselläkin selkeä muutos tuli se Amerikan reissun jälkeen, kun hän palasi ensimmäiseltä Amerikan matkaltaan tuolta. Näin, sitten lähdemme katsomaan väylää numero 7, joka on 209 metrinen par 4 ja pelattu 4,25 keskiarvolla tällä hetkellä, eikä tähänkään vielä ole 3 birdiä. Tämähän on tämä klassinen kuolemanlaakso ja kuolemanlaakson yllähän nyt juuri lennellään tässä näin, eli koko väylä tänne aika pitkälle saakka ja oikeastaan loppuun asti niin viettää oikeat vasemmalle ja tässä sit aika usein on kanssa just sieltä sitten vähän niin kuin ehkä takan vasemmalta olkapäylle myötä tuuli, eli periaatteessa rystyheitto, oikeakätisen ja kämmenheitto, kumpi vaan toimii, eli tosiaan niin, et halu kääntää yli tonne oikealle auttiin ja sit myöskään, että se ei saisi tonne vasemmalle sitten lipsahtaa, eli siinä yrittää pitää sen tarpeeksi matalana. Ja... No siellä Niklas itsekin sanoi, että eipä ollut mikään pituusheitto. Mutta... Nyt näyttää myös kyllä tosi hyvältä, että kunhan ei mene liikaa sit sinne vasuriin. Olipas vakaa kiekko ilmeisesti. Että... Mutta tuosta pääsee vielä tosi hyvin, että jatkamaan, että on nyt melkein sitten siellä kuuluisessa toimistossa. No niin, sitten päästään taas tämä toinen vaihtoehto näkemään tästä. Kova fore. Lähteekö liian suora? Ei, sieltä tulee, kun ne isoja skippejä on niin hyvällä paikalla. Hyvältä näyttää tääkin. Tulee sinne tarpeeksi pitkälle. Tälläkin väylällä tosiaan toi
vapaaehtoinen drop zone, että jos HP:lle pelaat, niin saat sieltä jatkaa, mutta se on tossa noin 120 metriä korille. Ja tässä tulee nyt tää paikkakin, missä Anttila on. Kun sä joudut vielä tota vastarinnettä kohden askeltamaan, niin se tuo oma haasteensa tälle heitolle. Joo, eli tässä nyt sit tosiaan niin varmaan lähdetään heittämään vähän tuot oikeat vasemmalle, niin siinä on sitten kuitenkin toi, tuolla missä toi yleisö näkyy, niin siinä menee se outti-linja, eli ei saisi kyllä yhtään pyöräyttää sinne yli, ja sitten taas jos hakee liian vähän sen sieltä, niin se feidi tulee tosi helposti tuonne sitten lopun puskiin vasemmalle, että ei tämä siis missään nimessä helppo jatkopaikka ole, mutta kuitenkin, että tästä pystyy kuitenkin hyvin pelaamaan vielä. Sieltähän sitä lähdetään uittamaan, mutta taitaa vajaaksi jäädä. Joo, tästä nyt vaikea sanoa, mutta veikkaisin, että kyllä se vähän jäi vajaaksi ja sitten tuohon rinteen puolelle. Että tässä nyt nähdään tämä kämmipelin, niin että kun sä saat sen tähän tasaiselle, niin nyt sitten varmaan Niilo lähtee heittämään toista haiseria kämmenellä tuolta vasemmalta sitten yli, vai meneekö suoraan? No, tulikin matalaa hysseä sinne. Luottaa skippeihin, niitä tulee. Pieni palari jää siihenkin. On, ja nyt on sit se, että vaikka tuuli ei välttämättä vaikuttaisi, niin tossa nyt sit taas se, että täältä puolet kun puttaat, ja jos et kori osu, niin se voi mennä kauas tonne alas. Joo, ja tässäkin väylällä nyt sitten noita ihan lopun autinpuoleisia puskia on leikattu pois, että periaatteessa sieltä pystyisi heittämään niin kuin autin ylittäkin kyllä silleen, että se sieltä kivasti tulee. Se meni nyt vähän pitkäksi sitten. Joo, ja mahtako näytti, että kiekko nousee pystyyn, että kuinka paljonhan se rollas siitä sitten vielä alaspäin. Kyllä, ja nyt tietysti kisoja varten on vedetty vielä nurmikot ihan lyhkäiseksi, niin vielä kahta kauheammin saattaa tulla tosiaan skippeen. Saviniemi pelaa siitä. Se oli hyvä, pitkä avaus, ja nyt sitten aika helpohko lähestyminen siitä ihan siihen 3 metriin. Joo, ja kyllä se Niklas on nyt tainnut vähän sinne valuus sinne havujen alle, että katsotaan millaista yritystä sieltä päästään koittamaan. Ei lähde edes koittamaan sitten. Joo, kyllä näytti sen verran vaikeat paikalta, että fiksu pelata siihen, että... Joo, saman ratkaisun tekee Davidson sieltä pelaavaan korin alle. Kyllä siinä on kuitenkin varmaan joku 7-metrinen varmaan on putti vielä Niilolla jäljellä. Vähän tuulee vastaan ja korotettu kori. Oi, ja just sitä. Sata varmasti siitä alaradan kautta. Kyllä. Mutta hienosti lähti kuitenkin puttaamaan niin kuin kovaa, että normi putti tyylillä, että arvostettava suoritus kyllä. Että. Saviniemelle sieltä helppo birdi. Se oli oppikirjan mukaisesti pelattu. En ole nähnyt, miten Hirsimäki on oma pelikirjansa tähän vielä tehnyt. Täytyy illalla katsoa, mutta se kuulus olla ton näköinen. Mä en silti epäile, että Jannella on ihan lapariita tonne, mihin Severi avasi. Niin, mä veikkaan, että Janne avaa tähän kyllä kämmenellä. Voin olla väärässäkin, mutta veikkaisin, että avaa kämmenellä. Mutta tässä näin nyt sitten paikalliset Niilo ja Severi sitten. Sen verran oli kuolemanlaaksosta paikallistuntemusta, että pirkut korttiin. Kyllä. Saavutaan tälle, voisi sanoa, että tämäkin on aika ikoninen väylä täällä, tämä väylä 8, 136 metrinen ja nousua on 8,5 metriä, siitä isoin osa tulee täällä viimeisen kurvin jälkeen. Joo, tosi tuota, silleen niinku, mitäs sen sanois, niinku kaksijakoinen väylä, eli periaatteessa
aika helppo heittää tuonne suoraan sviittiin tota, hitaalla kiekolla ja sen jälkeen ylöspäin, mutta vähänkään kun skippaat jonnekin tai osut puuhun, niin se on melkein heti sitten paaria korttia sen jälkeen niin kuin parhaimmillaan. Joo, kyllähän tästä on niitä eagleäkin joskus nähty tästä väylästä, mutta kyllä se täytyy olla kyllä niin korkea heitto tonne, mikä menee vielä sitä mäkeä pitkin ylös sitten jonkun matkaan. No joo, että periaatteessa pelaat tuonne sviittiin ja sulla on sellainen näkymäkori, niin siitä voi aika rohkeasti yrittää, koska pitkäksi se kakkosheiton heittäminen on aika vaikeaa. Että. Mutta tässä nyt nähdään, että tuleeko se sieltä sen verran. No. Niin, toi saattaa just olla, että se on sen verran liian lyhyt, että sitä kulmaa ei pääse niinku oikaiseen, koska siinä on vielä mando siinä kulmassa. Tässä näet, nyt tulee varmaan todella hyvin, nyt jos näyttää. Ottaa jarrut siihen vaan. Joo, just siihen reunaan. Kyllä, kyllä. Mutta siinä nähtiin, Nikenkin kiekko tuli suhteellisen aikaisin alas, mutta sieltä aika paljon skippejä tulee vielä tosta maastosta. Joo, ja siinä oli kuitenkin sen verran kierrettä kiekossa tai spinia kiekossa, että se nimenomaan jatkui vielä matkaa siinä maassa. Että hyvä, että pysähtyi siihen. Lähtee vähän matala heitto Danielilta, mutta tuostakin tietysti keskellä väylää. Tuosta vaan sitten periaatteessa nyt pitää hyväksyä se, että pelataan siihen sviittiin tai vähän yrittää mennä mutkasta ympäri. Ja sitten melkein nelosta korttia. Että joo, tässä just nyt nähdään, että Daniel tyytyy siihen, että sen verran jäänyt lyhkäiseksi, näyttäisi ainakin vahvasti eleistä siltä, että hän vaan puttaa tohon mutkaan ja lähtee pelaamaan sitä paria. Ei pysty kääntämään niin kovasti tuonne vasemmalle, että saisi mitään sellaista, että pääsisi sitä pirkkuun kokeilemaan. Sama on hongistolla, että sinne vaan mutkaa ja mahdollisimman pitkälle ja sitten jätetään jonkunmoista mahdollisuutta vielä. Ja tämäkin, että sen verkin tuli kohtuullisen pitkälle, mutta silti liian tiukka toi kulma, että joutuu tyytyy kans vaan leijappiin siihen. Anttila on vähän siinä niinku oikeassa reunassa, eli varmaan rystyheittoa pitää siitä heittää. Joo, siinä se nähdäänkin. Hyvästä kuvakulmasta juurikin tää linja. Katsotaan nyt, antaako edes pientä yritystä. Siellä on kuitenkin se oma rollivaaransa tossakin, että lähteekö vaan nyt sinne lähelle pelaaja ja nostopöydiä. Sieltä sitä tulee ja Bullseye reunalle, siihen jää noin 4 metriä puttia vielä Anttilalle. Hyvin tulee sieltä, toki siihen 5 metrin putti. Vähän joutuu alaspäin puttaamaan, tietysti ei se paras mahdollinen puttiasento. Mutta. No ei, mutta tosiaan kuitenkin ihan paaripaikoilla, että ei sinne mitään. Nyt näyttääks vähän. No nyt oli semmoista ehkä pienimuotoista yrittämistä. Niin. Mutta just näin, että sä oot riittävän hyvin siinä, niin sä pystyt tuollaisen pienen siitä antaa ja kuitenkin toi meni 3 metriä pitkäksi ja ihan mahdollisuus siitä, että menis vaikka sisään, niin tosta pystyy kyllä sen hyvin tekemään. Tämä legendaarinen putteri lähestymisheitto. Eiköhän se aina hyvään suuntaan mene ainoastaan. Siinä on juuri se, mitä on. No taisi Seppo Pajukin tuossa joku aika sitten sanoa junnuille juuri sitä, että älkää treenatko pelkästään noilla niin sanotulla moderneilla puttereilla, vaan ottakaa niitä vanhoja ja heittäkää niitä tatsiheittoa. Niillä tekee yllättävän paljon, kun ne oppii. Oi, vähän meinaa uida sieltä läpi, mutta näin Anttila ottaa sitten 4. pöydinsä sieltä ja nousee taas tasatulokseen Joonatan Hämeen kanssa, mutta siellä Samu Öström ja Teemu Honkanen vetänyt kevyet 4. väylältä 7. väylältä 4 pöydiä kumpikin putkeen ja tällä hetkellä myös -4 tuloksessa. Oströmillä ihan hyvän näköinen kortti 7. väylää pelattua, sillä on ainoastaan 1 paari. Joo, ja tässä tämä mun, että jos etuysi on vähän vaikeampi kuin takaysi, niin jos tämä pitää paikkansa, niin sanotaan, että toi 10 underiin tullaan rikkoa. Niin joo, kyllä. Siinä ehkä jossain väylällä numero 13. Että
Sitten tullaan tälle ysiväylälle, joka on 172 metrinen bar nelonen. Ja tässä sitten tiputusta 4 metriä alaspäin. Ja tää on sitten pelattu hieman yli baari, 4.17. No joo, eli tosiaan väylähän on siis alun perin suunniteltu sille, että tuossa heitettäisiin putteri tuonne pohjalle ja sen jälkeen sitten tätä suoraa pilliä tänne ylös. Nythän siinä varmaan tässäkin tullaan näkemään paljon niitä, että heitetään todella vakaalla kiekolla kämmentä tuonne ylös ja sitten se feidaa sitten tuon mutkan ympäri. Ja Niklashan tässä nyt sitten meillä näyttää sitä kämmen peliä, eli vakaalla kiekolla tuonne kohtuullisen korkealle ylös veikkaisi. Juuri näin sieltä. Niklas lähteekin siitä sitten oikaisemaan tuosta ja joo, oikaisemaan sen sisänmutkan, missä sitten ihan rehellisesti vähän tarvitaan kyllä kans tuuria, että se siitä ui. Ja nyt tullaan sitten vähän niinku väylää pitkin enemmänkin ja kyllä. Juurikin näin. Ihan täydellinen heitto. Tässäkin on juuri meidän sanoa, että tässä on tää, kun avaus heitetään noinkin korkealta alaspäin. Kiekko on vielä niin korkealla, kun se sieltä ottaa puuosuman, niin se voi liidellä sitten vielä monta kymmentä metriä suuntaan tai toiseen. Joo, ja tossa taisi tippua kuitenkin väylän puolelle se Severin avaus, että katsotaan tää Danielin heitto tästä ensin. No nyt sitten, tossa voi olla vielä jatkopaikka kämmeneen, mutta kun se on just, että toihan ei varmaan kuin 2 metriä tuosta ulkona, niin se on sieltä, niin kuin on vaikeutuu se jatko. Siitä Severin avauksessa piti miettiä, että siinä nyt sitten pitää sitten katsotaan, mitä Severi tekee, että lähtee pelaamaan ilmeisesti ihan vaan väylää. Joo, näyttää siltä. Sieltä korkealta otetaan vähän metrejä liidätellä vielä pois seuraavaa heittoa ajatellen. Tässä nyt Danielin heitto on täällä aika kaukana ja vähän tuossa väylän vasemmassa reunassa, niin tuosta saa kyllä vielä, siinä on varmaan just tämmönen Anheuser-kämmen vielä, mutta siinä varmaan tarvitaan kyllä melkein koko väylän leveys, että korille asti päästään. Että ihan tuota vasemmalta sitten oikealle ja sitten vielä takaisin. No. Sinne putille tulee, sinne Anttila toteaa, että taitaa se just ringissä olla. Joo, hieno heitto kyllä, että et vaikeasta asennosta ja pääsee sinne putille, niin todella hyvä heitto. Ja pientä vaikeutta Saviniemellä vielä on siinä. Ehkä kehokielistä ja turhautumistakin pystyy lukemaan. Ja Niklaksen on vähän sama juttu, että pikkusen ollaan väylän vasemmalla puolella, niin sieltä tarvii tällaista Anheuser-kämmentä lähteä heittää. Sinne korkealle lähdetään ja ottaa siinä puu osuma ja ei ole helpoin paikka toikaan välttämättä jatkaa sitten. Saa nähdä. Joo, se riippuu ihan miten se jäi tuohon puiden taakse, että miten sieltä pystyy sitten puttaamaan. Niilo oli nyt selvästi niinku paras avaus, hän pääsee sitten heittämään käytännössä niinku suoraan jatkoheittoon. Ja kuten nähdään, niin... Näin. No, helppo väylä. se on just näin, että kaksi kämmentä ja nosto, niin sillähän niin. Se on helppo. No väylä. Eipä sitä tarvitse mitään miettiä. Ihmettelee vaan, että miksi muut on pelannut yli baarin tätä. On se jäänyt Anttilalla kuitenkin sen verran avoimelle, että ehkä pientä ujotusta pääsee ja oi, oh, ei paljosta jäänyt. No oli kyllä hyvä linja, eikä se tosiaan pienestä oli kiinni. Mikäs tässä oli tämänhetkinen keskiarvo? Tasan baarissa tällä hetkellä. 19% pöydä ja 19% pokea. 6-3 baaria sitten painettu. Niin, tässä kuitenkin just se, että kans avaus on niin tärkeä, että jos avauksessa epäonnistuu, niin sit birdies tekee itsellensä kyllä tosi vaikea, mutta sitten taas vähän sama juttu, että siihen bogiin, kun ei ole sitä outin tai tällaista rankuvaaraa, niin... Niin, siinä tarvii tehdä ne pari virhettä tavallaan juuri näin, kun Saviniemelle nytkään on avaus epäonnistunut, jatkoheitto onnistunut, sitten seuraava lähäri ei onnistunut, nyt sieltä on sitten se bogi tulossa. Joo, kyllä.
Eikä se välttämättä tarvitse kuin sen yhden puttimiessinkin, niin se saattaa tulla se bogi sieltä sitten. Täältä sitten Daniel Davidson todella hieno lähestymisen jälkeen ottaa birdi. Joo, se oli vielä tosiaan tuolla aika kaukana pohjalla ja toi nousee yllättävän paljon tuonne ylöspäin. Että oli kyllä hieno heitto ja hyvä putti. Hongiston tämän väylän pelaamista me ei tarvitse puhua mitään. Oli kyllä ihan enemmän kuin oppikirjan mukainen.